Tervetuloa avoimesti ohjelmaan. Minä olen Jouni Koskinen ja vieraana meillä on tänään Johannes Holmi. Tervetuloa. Kiitoksia. Aloitetaan tässä pienellä yllätyskysymyksellä. Yleensä aloitetaan sillä tavalla, että kysytään ihan sieltä lapsuudesta asti stooria niin kuin eteenpäin, mutta tehdään nyt poikkeus, kun tämä maailman tilanne on tämmöinen levoton, niin mitä Johannes ajattelet näistä sodista Euroopassa, Israelin sotaa? Joo, me ollaan kyllä mielenkiintoista vaiheessa, että monta vuotta elettiin Euroopassakin rauhassa, niin sanotusti. Mutta yhtäkkiä tämä Ukrainan tilanne yllätti meidät ja minusta tässä on takana vaan ihmisten vallanpitäjien semmoinen häikäilemätön tarve saada lisää valtaa ja aluetta ja määrätyllä tavalla kilpailla muiden kanssa, niin kuin siitä kuka saa päättää ja tehdä millä tavalla. Mm. Mutta toisaalta Jumala ominen voidaan olla turvallisella mielellä, että Jumala pitää huolen jokaista, joka hänet turvaa. Sitten toinen asia tämä Israelin tilanne, joka on tällä hetkellä todella rankka, Israel ja palestiinalaiset. Se on mielenkiintoista, että niin helposti unohdetaan se, että ensin Hamas maailmankin mainitsemana terroristijärjestönä hyökkäsi yllättäen siviilien kimppuun ja tappoi 1500 suurin piirtein ihmisiä. Nyt kun Israel sitten niin sanottu sotii takaisin ja haluaa nujertaa tuon terroristijärjestön, niin sitten koko maailma rupeaa puolustamaan sitä, että Israel ei saisi sitä tehdä. Mutta tämä on Raamatun totuus ja meidän täytyy, ja mä olen siitä iloinen, että me Jumalan omat, jotka luotamme ja turvaamme häneen, niin me saamme katsella tätä turvallisella mielessä siinä mielessä, että mitään ei tapahdu Jumalan sallimatta. Mm, näin se on, joo. Siinä mielessä ollaan varmaan näin aivan samaa mieltä, että mitään ei tapahdu Jumalan sallimatta. Niin murheellista kaikki kuin se onkin. Näin se on totta. Joo. No niin, ja mennään sitten tähän normaaliin järjestykseen, mistä yleensä aloitetaan, että sinun henkilökohtaisen storyin, että tuo, missä sä oot aloittanut elämisen, syntynyt ja minkälaisissa olosuhteissa, ja kerro vähän perheestä ja siitä kotiperheestä ja Joo, mä olen syntynyt tuossa ihan länsirannikolla, siihen aikaan itsenäisessä Ahlaisten kunnassa, joka nykyään on yksi Porin kaupunginosa. Ja siellä mä olen syntynyt ihan saaressa, että kun äiti odotti kolmatta lastaan viimeisillään, niin sitten kun oletettiin, että nyt on lähellä synnytys, niin isä lähti hakemaan sitten mantereelta veneen kanssa soutaen kätilön paikalle. Ja siellä sitten synnytys oli siinä mielessä mielenkiintoinen, että kun uusi kätilö oli tullut kuntaan, niin kätilö oli sanonut, että nyt ei sitten synnytetä enää siihen vuoteeseen suoraan, vaan että nyt synnytetään vatiin. Ja äiti sitten, kun oli maalaistalon nuori emäntä hyvässä kunnossa, synnytys oli nopea. Ja sitten kun minä putkahdin maailmaan, niin mä putosin kolisten sinne pesuvatiin. Ja äiti oli ajatellut, mitä tuostakin pojasta tulee, kun tuollaisella kolinalla tulee maailmaan. Ja tähän liittyy sen mielenkiintoinen seikka vielä, että noin 40 vuotta sen jälkeen, 35 vuotta sen jälkeen, niin eräs tuntematon nainen profetoi minulle jostakin asiasta. Hän aloitti profetian lauseella. Hän ei tietänyt minun taustastani yhtään mitään. Ja hän sanoi, että olet tullut tähän maailman kolisten. Tämmöinen. Ja sitten meitä, mä olin kolmas lapsi, niin kuin mainitsin. Ja sitten meitähän on kaikkia sit 11 sisarusta. Aika iso perhe. Joo, kyllä iso perhe on. Ja mutta yksi oli se tärkein asia, että äiti ja isä olivat uskossa. Oli 50 lukua sodan jälkeistä aikaa, oli puutetta. Isällä oli töitä kylläkin.
siihen aikaan oli paljon tosiaan niin sanottuja määräaikaisia, puhuttiin, sitten valtio järjesti työttömyystöitä, mutta kyllä meillä puutetta oli, mutta isä sitten rakensi isoillekin meille talon, ei mitään kauhean isoa. Mutta olitte silloin sitten sieltä saarista jo tietenkin muuttanut. Joo, me muutimme. Se talo rakennettiin jonnekin muualle. Joo, talo rakennettiin sitten Isojoelle eli Mantereelle. Joo. Ja siellä sitten aloitin koulun käyntiin ja sitten vuonna 1962 muutimme Poriin sieltä sitten. Joo, sitten taas vähän toisenlaisiin puitteisiin ja siitä sitten tietenkin sisarukset vähenikin kotoa sitten jossain vaiheessa ja tietenkin. Mites minkälaisena arvona sä näet sen että sun vanhemmat oli uskossa silloin, kun sä oot tietenkin elänyt ihan pienenä ja kuinka tärkeänä perintönä se on sinulle ollut Joo, minusta se on ollut tärkeä perintö. Isä ja äiti oli uskossa ja halusivat kasvattaa meitä lapsia tuntemaan taivasasiat ja tietämään Jeesuksesta, Kristuksesta. Mutta käytin tämmöistä sanontaa, että mä olen sellainen vähän pässiluonne, että mua ei ole koskaan voitu, enkä olisi varmaan voitu edes pakottaa, mene kokoukseen ja tee sitä sun tätä tämmöistä henkellistä. Onko sä ollut vähän villi? En ole ollut villi, mutta mä olen ollut siinä kauhean itsenäinen. Niin. Mutta mä iloitsen siitä, että mua ei ole koskaan pakotettu. En muista koskaan isän tai äidin sanoneen, että mulle, että hei, sun täytyy lähteä nyt kokoukseen. Mä menin sinne mielelläni, koska mä olin kokenut, että isän ja äidin vaellus oli niin hyvä esimerkki meille, ei sen takia, että olivat täydellisiä, mutta he osoittivat sitä, että Jumalassa, Jeesuksessa, Kristuksessa löytyy meidän turvamme. Ja mä pyrein siihen ja noin 12-vuotiaana annoin sitten elämän Jeesukselle. Niin silloin tapahtui semmoinen niin kuin virallinen. Oliko sulla ennen sitä 12 vuotta, nyt ennen kuin siihen mennään, niin koitko sä, että sä et olisi ollut matkalla taivaaseen? Vai miksi sä teit semmoisen virallisen jättäytymisen vielä? Joo, mä uskon näin, että mun lapsuuden uskoni luotti Jumala. Ja mä muistan niin noin 10-vuotiaana semmoisen tilanteen, kun mä olin pyöräilemässä. Ja sitten kun mä oli kova sumu tullut yhtäkkiä. Ja mä en tuntenut yhtään missä päin Poriin, mä olin uusi kaupunki asua. Ja mä ajattelin, että millä mä osaan kotia lähteä täältä sumun keskeltä. Mutta sitten mä ajattelin, että mä rukoilen Jumalaa, että Jumala näyttää mulle tien kotiin. Ja kun mä laskin käteni siihen pyörän päälle, olin pysähtynyt ja rukoilin, että taivaassa näyttää mulle tie kotiin. Niin samalla sumuun tuli aukko ja mulle näytettiin, että määrätty niin kuin tuttu asia, jonka mä olin vuosia aikaisempaa kokenut määrätty sukulaisvierailulla. Ja sitten siellä oli tiehaara. Niin mulle ihan joku olisi sanonut mulle, että käänny tietä oikealle, siellä on koti. Ja mä lähdin neuvoa seuraamaan ja mä löysin kotia. Joo. Että se oli sellainen hieno kokemus rukousvastauksesta. Niin kyllä, joo. Että kyllä Jumala oli sun matkassa silloin jo hyvin vahvasti ja ei varmaan ole syytä epäillä, ettetkö olisi ollut uskossa ja pelastavassa uskossakin, mutta sä jostain syystä sitten siellä jossain kokouksessa tuli semmoinen tilanne, että semmoinen virallinen jättäytyminenkin sitten tapahtui. Oliko siinä jotain mielenkiintoista siinä kokouksessa? Joo, se oli mielenkiintoista. Oliko sulla serkkupoikien kanssa jotain kilpailua vai mitä se oli? Eikö se johtu siitä, että meitä oli Vapaakirkon telttajuhlat Porin Syngneuskaulun pihalla. Ja meitä siinä etupenkissä sitten istui koko telttakokouksessa, meitä sisaruksia. Sitten siinä oli pari minun enoanikin, toinen hiukan minua nuorempi ja hiukan vanhempi ja sitten serkkupoikia. Ja kuunneltiin siinä kokouksen menoa ja puheita ja lauluja. Ja vasta jälkikäteen muistin, mistä saarnaaja puhui silloin, ja se oli se aihe, hän puhui siitä hiekalle ja kalliolle rakentamisesta. Mutta se ei vielä minua avannut mun sydäntäni. Mutta sitten kuoro alkoi laulamaan laulua, vanha tunnettu laulu,
taivas kutsuu, älä käänny pois, päiväetsikon on sulla nyt. Ja sitten toinen säkeistö alkaa, että jollakin tämä siten, että sä olet nuori ja sulla on elämä edessä ja Jumala kutsuu sinua. Ja tuo laulu oli suora pisto mulle, että Johannes, nyt sä voisit tehdä semmoisen ihan niin kuin jo järjellä tehtävän, omalla ymmärryksetään valinnan, vaikka uskoasioista kysymys, että haluatko todella jatkaa tästä eteenpäin, niin kuin seurata Jeesusta. Mm. Ja mä koin, että nyt on mun tilaisuuteni, eli niin kuin sanotaan, että uusia se liitto Jumalan kanssa. Joo. Että mä teen niin kuin nyt oikein ymmärryksen kautta henkellisen ratkaisun. Joo, kyllä. Kyllä, ja sitä ratkaisua ei ole tarvinnut katua, ja sillä tiellä olet ollut aina sen jälkeen. On sitä koeteltu tietenkin jonkinlaisia. Joo, ei mulla ollut koskaan sitten sen jälkeen. On ollut varmaan elämässä mokia, mutta ei ollut mitään semmoisia kylmiä, sillä tavalla kylmiä kautta. Mä olin lähtenyt niin kuin ajattelemaan, katselemaan maailmaa yhtään. Ja sä olit siinä vaiheessa niin 10 vanha vai? 12-vuotiaana. Jotkuhan lähtee vielä semmoiselle kierrokselle maailmaan katsomaan, että mitä sieltä tarjotaan ja vähän ryvetään synneissäkin, mutta sulle ei tullut semmoista. Ei mulle tullut ollenkaan sellaista vaihetta, että en ole koskaan kokeillut edes tupakkaa polttaa enkä mitään tämmöistä. Että mä olin toisaalta, sanotaan, että kiltti lapsi, vaikka varmaan oli villi noin perheen lapsena. Mm, joo. Oikeastaan niin mennään seuraavaksi semmoiseen toiseen aika merkittävään asiaan sun elämässä. Eli siinä jää nyt varmaan pois monia tapahtumia, mutta tästä väliltä, mutta niin löysit aviopuolison Anian jossain vaiheessa. Kerroitko sä silloin joskus, että sä näit, kun Anja laulo kuorossa vai miten se päin? Oliko Anja Porissa laulamassa vai millainen meni? Joo, se oli sellainen, että tapahtui, että mä olin sitten jo yli 20 vuoden ikä. Ai se oli silloin, joo. Niin pitkälle mentiin. Joo, mä olin yli 20-vuotias, armeijalle takana. No hypätäänpä nyt sen verran, olisiko sulla tähän 12 vuoden ja 20 vuoden väliin niin joku tietty asia, minkä sä haluaisit itse nostaa esille, jos tulisi mieleen nyt? No joo, no yksi tämmöinen seikka, eikä tämmöinen tarkoita mitään tämmöitä. Että me velipojan kanssa, hänkin oli tullut muuten samassa kokouksessa uskoon kuin minä, sitten kun me siinä 15-20 kesäisinä olimme ostaneet molemmat kitarat ja opettelijat soittamaan kitaraa, me käytiin sitten meidän seurakunnan evankelistojen kanssa paljon maakunnassa pitämässä kokouksia iltaisin ympäri Poria, Kankaanpäähän, Pomarkkuun, Rauman suuntaan, että lauloimme siellä aina yhteisellä säästyksellä hengellisiä lauluja. Sitten seurakunnan evankelistit hoitivat tuon julistuspuolen. Joo, intoa oli. Joo. No niin, no hypätäänpä siihen Aniaan nyt sitten. Eli siinä oli monennäköistä mutkaa, jotain hauskaa. Suomen Postikin sai kunniansa siitä jollakin lailla nopeasti. Ja sä olit vähän ujo ja arka ja jotain kirjeet ja kirjeiden sisällä ja mitä kaikkia siihen sisältyy. Jos mä oikein muistan jotain tällaista. Joo, olen siitä kertonutkin hiukkasen, niin kuin haastattelija sanoo. Mä olin sitten tullut semmoiseen ikään, mä olin vielä kotona sitten armeijan jälkeen ja ajattelin ja suunnittelin muuttaa pois kotoa sitten yksin johonkin vuokra-asuntoon. Ja olin rukoillut itselleni, että Jumala antaisi mulle niin tyttöystävän, tulevan mahdollisen aviopuolison. Ja sitten Porissa oli vuonna 1974 vapaakirkon valtakunnalliset kesäjuhlat. Ja sitten Mikkelistä oli tullut nuoria auttamaan sinne sen juhlan rakentamista, isoja teltta-aluetta. Sitten kun mä olin itsehän siihen aikaan kuorossa, vapaakirkon kuorossa, mutta sitten mä huomasin, että siellä näiden nuorten mukana, he sitten oli viikko ennen, tuli jossakin kokouksessa laulevat, ja
Siellä nuorten ryhmässä oli vaalea, kaunis sinisilmäinen tyttö. Ja mä ajattelin, että voi että, kuka tuo mahtaa, onpa kivan näköinen tyttö. Mutta mä olin äärettömän arka, että en mä voi lähteä mitään tekemään. Ja no sit me tietysti tavattiin siellä ja juteltiin, mutta ei mitään sen enempää. Mä en uskaltanut millään tavalla asiaa selvittää. Mutta nimen sain selville, etunimen, en mä muista, saanko mä sukunimeenkään. Jostakin kaivoit sen esille. Joo, joo, ja jotakin sitten nähtiin silloin ja sitten juteltiin ja no tämä Anja sitten, tuleva vaimo, nykyinen vaimoni, niin. No hänellä oli tullut jostakin syystä siellä sitten niin viikolla pään särkyä ja hän sitten oltiin nuoret siellä, niin hän sanoi, että kun hän tarvitsisi saada, että saisi jostakin särkylääkettä ja mä sanoin sitten, että mennään meille hakemaan. Mutta meille mitään, senäpä mulla siinä varmaan muitakin nuoria oli mukana, käytiin hakemassa, palattiin takaisin. Sanoitko sä jossain kohtaa joskus, että sä olit aika ujo tässä asiassa ainakin? No mä olin ujo, totta kai mä nyt tämmöisen uskon, mutta ei mitään semmoista, että mä vihjailenkaan mihinkään suuntaan. Mut kaunis tyttö ja kivan oloinen, ja mä ajattelin, että voitteko tuommoiselle uskaltaisi ottaa niin kuin lähempää yhteyttä, mutta ei ollut rohkeutta. No, siinä kävi sitten näin, että kesäjuhlat oli loppu ja Anja oli palannut sitten tuonne Mikkeliin takaisin. Ja hän oli mennyt siellä sitten leirille, lasten leirille, muistaakseni isoseksi sinne. Ja mä en saanut häntä pois mielestäni. Ja mä päätin, että mä lähetän sinne niin nyt kirjeen sitten Anjalle tietämättä osoitetta. Mutta lähetin sitten sinne vapaa seurakuntaan, missä hän oli siellä nuorten mukana, kirjeen, jossa oli sisällä toinen kirje, minkä päällä oli lappu, että antokaa tämä Anja Hotti-nimiselle tytölle. Sitten se oli siellä toimistossa avattu vapaakirkos ja sitten joku oli lähtenyt viemään sit muiden tavaraa yhteydessä kirjettä sitten sinne sisällä olevaa kirjettä sinne leirille ja huutaneet siellä sitten kentällä, että hei, täällä olisi Anja Hotille kirje. Niin Anja oli heti automaattisesti arvannut, että se on siltä pojalta sieltä Porista. Niin kuin se olikin. Ja se oli kohtalokas kirje. Siitä se sitten lähti. Joo, halusin tämän asian ihan nostaa senkin takia esille, että Jumalan johdatuksen takia ja monet jopa miettii sitten tätä aviopuolison löytämistäkin ja tällä tavalla. Jumala johdattaa kyllä sitten. Joo. Mennään reippain askeli eteenpäin. Kuitenkin työn perässä sitten liikuitte. Liittyikö siihen jotain, kun sä Porissa sait sen laborantin homman, vai pääsitkö sä vähän niin kuin ennen aikojaan, vaikka et ollut kouluja käynyt vai? No se oli sellainen tilanne, että meillä kun oli kotona iso perhe ja ei isällä äidillä ollut. Tämä tapahtui sitten silloin nuorena, mä olin mennyt 17-vuotiaana työelämään ja mä olin pyrkinyt keskikoulun jälkeen ammattikouluun laboranttilinjalle ja sitten mä olin rukoillut kumminkin Jumalalta, että Jumala, toisaalta mulla olisi tärkeämpää päästä töihin, että mä saan itselleni elatuksen maksettua vaikka äidille ja isälle ruokarahaa, että he pystyvät mun pitämään. Ja samana kesänä, syksyllä piti alkaa koulu. Siskoni oli kesätöissä Porin Outokummun tehtaalla laboratoriossa ja hän kertoi, että siellä tarvittaisiin laboratorioharjoittelijaa. Että sieltä lähtee yksi kaveri armeijaan ja sieltä tarvittaisiin harjoittelijaa. Ja mä sanoin sitten, että mahtaiseksi mä, että jos mä olin arkaa, mä ajattelin, että mä soitan sitten. Siskoni hommas mulle puhelinnumeron, soitin sinne yhdelle niin laboratorioinsinöörille. Niin hän sanoi, että tulepa poikkeamaan ensi torstaina. Se oli elokuuta. Ja tulepa poikkeamaan ensi torstaina, niin katsotaan asiaa, hän haluaa tavata. No mä menin ja sitten keskusteltiin siellä jonkin aikaa ja asioista. Ja sitten hän sanoi, että
Hän ottaa huomenna yhteyttä, eli perjantai-päivänä. Se oli muistaakseni ihan näin nopeata kaikki tapahtui. Mä ajattelin, että menepä tämä jo nopeasti, mitä tästä mahtaa oikein tulla. No perjantaina tuo insinööri soitti minulle, että tuletko ensi viikon maanantaina töihin? Ja mä koin tämäkin sellaisena Jumalan johdatuksena, että mä voin niin sanotusti tienata itselleni ruuan, maksaa isälle ja äidille sitten ruokarahaa, vaikka kotona asun. Ja koin sen Jumalan hienona johdatuksena, että mun ei tarvitse lähteä opiskelemaan laborantiksi. Pääsin suoraan sinne harjoittelijaksi. Ja sitten mielenkiintoinen juttu, oliko se samana syksynä ne porilaiset kemian alan tehtaat järjestivät siis iltaopiskeluna laboranttikoulutuksen. Mä menin sinne, sain työn ohella saman koulutuksen, mitä ammattikoulu vaatinut 2 vuotta, me kävimme vuodessa lävitse. Ja mä sain siitä laborantin pätevyyden. Niin, tuli työn ohessa, niin se oli vähän niin kuin pätevämpää vielä kuin pelkkä koulu. Ja se oli, mä koin tämäkin Jumalan johdatuksen, hän antoi mulle työpaikan, ja mun täytyy sanoa näin, että siinäkin mielessä se on kokemus ollut hienoa, että se oli Jumalan johdattama. Mä olen ollut aina tyytyväinen tuohon työnantajaan. Niin 45 vuotta palvelin samaa firmaa. Ja niin, niin, sitten kun olitte tullut Harjavaltaan, niin edelleen samassa firmassa. Edelleen sama firma Harjavaltaan. Mä olen toisen laitokselle vaan siirryin. Ja ikänä en ole kokenut esimerkiksi työihin lähteä sellaista vasteen, että tänään taas samaa firmaa. Mä olen kokenut, että se on ollut Jumalan antama paikka mulle. Mä olen niin ollut kiitollinen siitä, että mä olen saanut sen kautta ansaita leivän itselleni ja perheelleni ja Jumala on pitänyt hyvää huolta. Joo, että se tapahtui tosiaan 17-vuotiaana, että silloin kun Anjan tapasit, niin oli jo toimeentuloa, että ei tarvinnut jäädä mihinkään notkumaan Anjan kanssa sitten, että oli työpaikat ja kaikki. Joo. Hieno, se on aika harvinaista, 45 vuotta, niitä ei paljon ole, että niin kauan on oltu samaan. Niin siirrytte sitten Harjavaltaan, tulitte sieltä jostain syystä. Joo, mä olin sitten myöhemmin opiskellut vielä sitten, niin, ja sain myöhemmin myös teknikon nimityksen iltaopiskelua jälleen. Ja siirryin sitten, mua pyydettiin Harjavallan tehtaille, tämän rakennettiin kemikaalitehdas, ja mua pyydettiin sinne vetämään pientä käyttölabraa, koska mulla oli kemia myös niin kuin vahva ala. Niin. Ja sitten olen käyttänyt tämmöistä sanontaa, että sitten neuvottelutuloksena päädyttiin siihen, että mulla oli määrätyt ehdot, että mä siirryn Harjavaltaan. Ja työnantaja sitten, sama työnantaja, joka mun kanssa neuvotteli, niin sanoi, että he hyväksyi mun ehtoni, että he ottaa sun sillä ehdoilla. Ja niin mä siirryin Harjavalla tehtäällä ja koin tämänkin taas semmoisena Jumalan johdatuksena, että kun me Jumalalta pyydämme neuvoa ja apua, niin Jumala auttaa meitä elämässä ja myös tämmöisissä asioissa eteenpäin. Ja mä olen äärettömän kiitollinen, että Jumala on pitänyt minusta ja mun perheestäni hyvää huolta. Joo, kyllä. Meidän ohjelmahan nyt on tarkoitus, että tämä kestäisi vain 1,5 tuntia. Varmaan paljon löytyisi juttua, mutta me mennään eteenpäin. Ei tehdä ohjelman pituutta ihan sen takia, että siitä niin kuin itse tarkoitus tulisi. Hypätään ihan tässä sun elämän loppupuolelle sitten. No kysytäänpä tässä välissä vielä, että kuinka tärkeä sulle on Jumalan seurakunta? Mä olen nuoresta asti saanut kasvaa siihen ja mä uskon näin, että Jumala on sen mulle niin kuin opettanut Pyhän Henkensä kautta, että seurakunta on tärkeä Jumalan sanan mukainen yhteisö, missä me saamme kasvaa yhteistä uskosta, toisten kokemusten kautta ja olla toivottavasti jokainen toisillemme tukena. Ja uskovien yhteisö Raamatunkin mukaan äärettömän tärkeää. Totta kai perheessäkin lapset, meillä ovat lapset kovia alinatistelemaan. Totta kai seurakuntaan kuuluu pieniä erimielisyyksiä ja erilaista ajatella asioita, mutta tärkeintä on, että meillä on yhteinen päämäärä ja sama usko Kristukseen ja hänen sovitustyöhönsä. Ja se on tärkeää, että me olemme jokainen yksilöllisiä. Sehän on se seurakunnan rikkaus. Joo, sitä ei riistetä meiltä kuitenkaan, että pantaisi johonkin tiettyyn muottiin meitä. Joo, juuri näin.
Mites ennen kuin mennään tähän loppuhuipennukseen, niin onko sulla jotain tiettyjä rakkaita Raamatun paikkoja, yhtä tai kahta, jotka on ollut elämässä tosi merkittäviä, jos tulee mieleen sellaisia? No tuo on ollut mulle aina, Raamattu puhuu tästä nuoresta Timoteuksesta. Raamattu mainitsi hänen äidistään ja isoäidistään. Ja sitten Timoteus oli nuori uskontullut kaveri. Ja siinä hänelle sanottiin tämmöinen viesti, että älköön kukaan katsoko ylen nuoruuttasi. Mm. Ja mä olen tästä saanut sen kokea, että meidän täytyisi jokainen saada oikealla tavalla henkilöstön asioita kautta arvostusta seurakuntayhteisöstä ympärillämme, että meidän ei tarvitse ajatella samalla tavalla sillä tavalla, että tulen hyväksytyksi, vaan jokaisen täytyy saada kokea sitä, että mä olen hyväksytty tässä porukassa, vaikka mä olen erilainen hiukkasen. Että nämä on tärkeitä asioita. Kyllä, joo. Et se on semmoinen hieno paikka ollut mulle, että vaikka me ollaan nuoria, ja kaikillahan meillä uskonnon alkutaipaleella on erilaisia henkilöisiäkin kasvukipuja. Mm. Ja se onkin tärkeää, että me saataisiin kasvaa koko läpi elämämme Jumalan ja hänen sanansa tuntemisessa. Joo, kyllä. Me ollaan tässä lopussa, sitten ohjelman lopussa yleensä annettu mahdollisuus ja toivottu, että haastateltavalla olisi joku kerrottavana, joku asia, mitä se sitten lienee onkin, mitä on tapahtunut, jotain merkittävää, onko se sitten joskus aikaisemmin vai lähiaikoina. Sulla kuitenkin tässä aivan, onko sitten vuosi, kaksi, aika merkittävä asia sun elämässä, niin sä voisit kertoa siitä. Onhan niitä tapahtumia paljon, noin sanotusti ajatellaan uskonelämän elämän kannaltakin, mutta yksi sellainen hieno kokemus mulle, joka oli aivan yllättävä, niin 2,5 vuotta sitten keväällä, helmikuun 16. päivä, olin aamulla uimassa uimahallissa, se on sen tavallisen matkani 1,5 kilometriä, ja lähdin sitten ajamaan Poriin päin sen jälkeen hakeakseni pojan yhdestä autokorjaamosta. Hän oli vienyt autonsa remonttiin ja ajattelin, että kylläpäs tuo teki hyvää mulle tuo uintilenki, että ihan niin kuin koko ihminen virkistyi ja piristyi ja kaikki on hyvin. Ja sitten mä hain pojan, sieltä palattiin takaisin. Poika mainitsi jälkikäteen, että hänkin oli huomannut, että onpas isä viriilissä niin kuin kunnossa. Ollakseen melkein 70. No sitten mä ajattelin, että mä lähden siinä, Anja oli mennyt töihin ja lähden mökille tekemään jotakin hommia. Olin pakannut autoni ja ajattelin, että keitänpä lähtökahvit tässä. Kun siinä keitin kahvia, niin ajattelin vaan että yhtäkkiä, että tulipas uimisesta nuo olkapään päälilihakset vähän kipeäksi. Mutta ei ollut koskaan ennen tämmöistä tapahtunut. Sitten minulle tuli mieleen vaan, että mitä tämä oikein nyt mahtaa olla. Mulla oli muuten niin kuin hyvä olo. Ja että mitä tuo on, että ei tuo ihan tavallista ole. Ja mä päätin, että lähdenpä terveyskeskuksen kautta sitten, että jos ne sattuisi olemaan siellä lääkärin paikalla ja kun tässä jäisi olen, niin voisivat ottaa niin vaikka... Se oli kuitenkin sen verran erikoinen kokemus, että päätit lähteä terkkariin sitten. Joo, se oli sen verran erikoinen poikkeava, että minulla on koskaan tullut lihas uimisesta tuolla tavalla kipeäksi nämä olkapäät. Niin, semmoista puutumista. Se oli vain kipua. Joo. No sitten mä lähdin sinne, ajattelin, että kierränpä sen kautta, että menen sitten mökille, että kai ne toteaa vaan, mä menin sinne. Ja esitin asiaa, niin hoitaja sanoi siinä heti luukulla, että joo, että menet tuon toiseen päähän, että otetaan sulta sydänfilmi. Ja lääkäri saa tästä katsoa. No, sitten otettiin sydänfilmi ja joku koe, sydämeen liittyvä koe ihan varmuuden vuoksi. Ja lääkäri katsoi tuloksia ja sanoi, että joku pieni tuolla on tuommoinen analyysitulos vähän koholla, mutta meni kotia vielä. Että tuu iltapäivällä uuden kerran ja no sitten se olkapääkivut kyllä oli kadonnut.
ja mua harmitti, että tähän meni mökkireisu. Sitten mä palasin takaisin kiltisti sinne 2:30, kun labra menee kiinni. No kun oli jälleen taas sydänfilmi, otettiin kaikki hyvin. Mutta sitten tuo entsyymiarvo oli vähän kohonnut ja lääkäri sanoi, että nyt onkaan semmoinen tilanne, että te lähdette satasairaalan ambulanssilla. Ja mä ajattelin, että jaa, tämmöinen tässä nyt tuli. No sitten vielä sairaalassa me olin 8 tuntia odottamaan taas tutkimuksia ennen kuin mitään voitiin päätellä. Niin taas melko tarkkaa 1:30 yöstä tuli viereeni lääkäri seisomaan ja sanoi, että teillä on koko ajan infarkti päällä. Mulla ei ollut minkäännäköisiä, ei sydänkipuja, ei rintakehän pakotuksia, ei minkäännäköisiä oireita. Ja sitten seuraavana aamuna sitten varjoainekuvaukseen ja sieltä löytyi sitten yksi tukkeuma, sitten tehtiin pallolaajennus. No kun siinä meni siihen operaatiopöydälle leikkaussalissa. Pelottiko kauheasti? Ei. Tämä oli mielenkiintoinen kokemus, joka oli se hienoin kokemus tässä tilanteessa. Mm. Olin siinä pöydällä, minulla oli laitettu piuhoja keho täyteen ja viimitteeksi vielä sitten iskuraudat tähän olkapäille. Annetaan sähköä, jos sydän tekee jotakin. Yleensä kuulemma pakkaa olemaan, että sydän ei tykkää, sitä sorkitaan. No sitten tuli hoitaja minun viereeni ja kysyi minulta, että jännittääkö teitä? Mä sanoin, ei. Mua vähän hävetti, kun mä ajattelin, että kai tässä täytyisi jännittää. Hän sanoi sitten jatkoksi, että me voitaisiin antaa jotain rauhoittavaa sulle, että toi, jos haluat. Niin mä sanoin, että ei tarvitse, mulla on kaikki hyvin. Samalla minut täyttäisi ihmeellinen taivaallinen rauha. Mä en yhtään pelännyt. Mulla ei ole mitään varmuutta siitä, miten minulla käy. Mutta mä ajattelin näin, että minulle ei tapahdu mitään sellaista, mitä Jumala ei salli. Joku voisi kysyä, että teetkö sä parannusta, siinä tuli sulle hätä. Mä sanoin, että en tehnyt sitäkään. Mä ajattelin näin, että Anjalla mä ei ole mitään kolttosia tunnustettavana. Lasten kanssa on välit kunnossa. Ihmisten kanssakin on kohtuukunnossa. Että mä luotan siihen, että Jumala tietää tarkasti, mikä on tilanne. Jos mun aikani on täältä lähteä, mulla ei ole mitään pelkoa. Mm. Ja se oli se kokemus, tämä, niin kuin Raamattu sanoo, että Jumala, Jeesus antaa meille rauhan, joka on kaikkia ymmärrystä ylempi. Se oli semmoinen käsittämätön kokemus. Joo. Ja mulla oli ihmeinen lepo koko ajan. Lääkäri, siinäkin kun ruvettiin operoimaan, niin sanoi lääkäri, että saanko mä tuosta näytöltä katsella, mitä sä teet mulle. Joo, käännetään vaan sillä lailla näyttötaulu mulle ja kaikki kävi hienosti ja mä sain kokea, että kukaan, Jumala tuommoiseen tilanteeseen vei minut, jotta hän sai osoittaa mulle sen, että kuinka syvä lepo minulla voi olla, kun mä turvaan häneen. Mm. Ja ei tämä joudu siitä, että mä olen mikä erityislapsi hänellä, vaan mä halusin turvata hänen. Ja hän osoitti, että Johannes, minä pidän sinusta hyvää huolta. Mm. Mahtava kokemus. Joo. Todella mahtava Jumalan huolenpidosta. Joo, ja koen tällä hetkellä, että olen saanut Jumalalta jatkoaikaa elämään. Joo. Ja toivottavasti osaisin käyttää sen oikein. Kyllä. Jumalan huolenpito on ihmeellistä. Näin on. Kyllä se riittää loppuun asti. Kyllä. Joo. Ollaan ohjelmassa annettu aina mahdollisuus haastateltavalle toivoa joku laulu. Laulu, minkä soitettaisiin sitten tässä lopussa ja sulla on varmaan joku laulu mielessä ja sitten vielä se, että minkä takia? Joo, tietysti tässä kun on niin sanotusti elämän ilta edessä, yli 70 jo mittarissa vuosia, niin mulla on ollut viime aikana yksi rakas laulu on ollut, Luvattu kaunis maa, Eija Merilän esittämänä. Joo. Että saatte sen kuulla sitten. Joo, lopuksi. Eikä siitä sen enempää tarvitse selitellä. Joo. Joo. Kiitos Johannes. Eipä mielenkiintoista kestä. Haastattelusta. Eipä kestä. Joo. Tässä oli avoimesti ohjelma tällä kertaa ja nähdään taas pian uudestaan. Näkemiin ja kuulemiin.
sen kunniassa. Eteensä vaipua tahdon ja näin kysyä, miksi tämä rakkaus estäni kuolithan kerran. Silloin sen ymmärrän, kiitän vain armosta Herran. Miksi tämä rakkaus estäni kuolithan kerran. Silloin sen ymmärrän, kiitän vain armosta. Rakkaatun kallehin päin, voimmeko kohdata toisemme kirkkaudessa? Tie sinne auki on, Jeesus sen valmisti meille, jokaista kuulemme.